Tervetuloa meidän Roblox-maailman esittelyyn. Tässä näkyy meidän rakentama vesiliukumäki ja sitä voi myös jopa laskea. Siinä on 3 mäkeä ja tässä on yksi niistä. Se menee tosi lujaa. Tässä näette itse rakentaman temppuradan. Tässä on lyhyt pätkä meidän temppuradastamme. Meillä on myös Applen oma kauppa. Siellä on monenlaista elektroniikkaa ja tietenkin kaikkien tuntemat Herok. Ja sitten seuraavaan. Ja seuraavaksi vuorossa on tämän maailman kauhutalo. Talon sisällä on jonkin verran kauhua ja vähän tyhjää tilaa. Ja sitten yläkertaan. Tässä on meidän kauhutalon makuuhuone. Tässä on kaikkien rakastama Hesburger. Siellä voi istua penkeillä. Ja hädän yllättäessä voi myös vessassakin käydä. Tässä on meidän Roblox-maailman esittelyvideo. Kiitos kun katsoit ja käy pelaamassa peliä Toisin nähty todellisuus. Kiitos.